Tiukkakotti, joukkue siirtynyt Kopperista Ljubljanaan, ensimmäiset treenit vedetty täällä uudella Perjana-areenalla. Millaiset on fiilikset ja miten korit ja raudat tuntui tässä kentällä? Hieno halli. ei mitään. Upea kenttä ja ei tässä mitään. Tää odottaa sitä, että pääsee pelaamaan tänne ja toivottavasti saadaan fiilis kattoon täälläkin. Mielenkiinnolla odotetaan. Ei tässä ole paljon ehtinyt vielä hotellin näkeä ja syömään ja vähän huilaamaan ja tänne treeneihin. Ja miten sä otitte sulatellut sitä tietoa, että toisen kerran EM-kisoissa peräkkäin Suomi mennyt 12 parhaan joukkoon? No hyvältähän se tuntuu. Hieno saavutus varmaan noin kaikki, mutta kyllä me haluttaisiin parantaa sitä nyt. Nälkäisiä ollaan vielä ja Kroatia ensimmäisenä vastaan tuossa täysillä voittoa hakemaan. Että aletaan valmistautua. Ja minkälainen joukkue Kroatia tulee olemaan? Vielä on tietysti 2 päivää pelin aikaa, niin scouttia ja raporttia on varmaan vielä tulossa paljon ennen peliä. Joo, ei olla vielä ehditty hirveästi katsomaan, että mitä tässä on kisojen aikana TV:stä ehtinyt seuraan. Että kova porukkahan se on, mutta niin täällä on kaikki tässä vaiheessa. Että lähdetään tällä meidän omalla tyylillä pelaamaan ja totta kai scoutataan niitä tiettyjä juttuja ja mukaudutaan niihin joissakin määrin, mutta tällä omalla koriksella me näissä kisoissa pärjätään. Aminen, sinä kävit scouttaamassa seljessä tuleviin vastustajia tuossa viimeisenä pelipäivänä. Minkälaisia vastuja sieltä on tulossa tällä viikolla vastaan? No sieltä tulee tämä nyt, ei varmaan kenellekään mikään yllätys, että kovin joukkue tulee iso, no itse asiassa otetaan takaisin, tulee yksi isokokoinen joukkue ja 2 nopeata joukkuetta. Ensimmäinen vastus Kroatia on erittäin isokokoinen, vähän sellainen perinteinen koripallomaa, joka toivoisi, että meidän pelityyli ja tapa sopii kyllä niitä vastaan erittäin hyvin. Ja sitten Espanja ja Slovenia on pienempiä ja nopeampia, Espanja erityisesti erittäin nopea, pelaa todella hieno transition koripalloa. Ja miten tässä vaiheessa turnausta scouttaako näin kovin monta peliä paikan päälle katsomaan, mutta varmaan videoita tulee enemmänkin koko turnauksesta? No kyllä me yritetään käydä katsomassa sinne paikan päälle, mitä pystytään. Että kyllä me huomennakin tullaan tänne katsomaan mennä seuraaviin vastustajiin, kun tästä jatkoon mennään. Että kyllä tässä nyt kaikki ottelut niin katsotaan. Että aika paljon se scouttaaminen on sitten siellä niin kuin näitä niin kuin signaaleja, kun niitä TV-kuvassa näin, niin talteen ja katsotaan sitten TV-kuvasta, mitä tapahtuu siellä ihan oikeasti. Ja meillä on vähän niin kuin hölmömpi pelaa esimerkiksi Rannikon teen vaikeaa ymmärtää niin kuin tätä peliä, niin yritetään auttaa häntä sillä tavalla. Roope Ahonen, joukkue on matkustanut Kopperista tunnin verran itäänpäin Ljubljanaan. Uusi areena, uusi viikko ja uudet pelit. Joo, nyt tänään tultiin tosiaan ja majoituttiin tonne ja nyt otettiin vähän tuntumaan uusiin koreihin. Ja hieno halli ja tosi hieno päästä pelaa täällä. Kovia pelejä on taas tulossa. Tästä on hieno jatkaa. Ja Kopperissa viimeinkin siinä viimeisessä pelissä Suomella heittoputki auki ja päästinkö sinuiksi korien kanssa? Mitäkäs nämä korit ja raudat täällä on? Kyllä nämä on ihan hyvä. Nämä on vähän joustavammat. Et luulisi vähän vielä paremmin putoa täällä. Et hyvä tuntumaan saatu. Totta kai Teemu ja Sasu. Teemu ja Sasu on tuttu halli. Teemu näköjään toi kameran operointikin aika tuttuu näinä päivinä. Kyllä. Show me. Ja mitenkäs eilinen Kreikka-peli, mitenkäs itse näit sen kentältä ja penkiltä ja pelatessa? Oli kyllä ihan mahtava fiilis ja mahtava ottelu. En ole ikinä ollut tuommoisessa pelissä mukaan. Et aika nappiin meni se peli meiltä, ja kun Teemu puuttui ja Hanno sitten lopetti kesken kaiken, niin joutui lopettamaan. Niin hyvä tulos meille ja tuon tasoista maata kuitenkin vastaan. Niin aika iso voitto Suomelle ja faneja pitää kiittää tosi paljon, että oli ihan uskomaton tuki ja uskomaton tunnelma taas jälleen kerran pelata heidän edessä. Tämä oli uskomaton ottelu ja vielä hienompi tulos. Että.